Vahva alku, vai mitä? Siinä meillä näkyy pullo jallua ja se liittyy tähän tarinaan sillä tavalla, että me tullaan ihan ensimmäisenä valmistamaan tällaiset karamellisoidut sipulit jallutwistillä. Ja jos te ihmettelette, että miksi ihmeessä mulla on 3 tähden jallua, niin se johtuu ihan siitä, että 1 tähden jallua ei ollut lasipullossa ja mä halusin nimenomaan lasipullon tähän videoon. Ja karamellisoitu sipulihan valmistuu helposti sillä, että kuoritaan ekana tää sipuli, heitetään roippeet jonnekin säilöön ja sitten vaan tällaista pientä suikaletta, ei ole niin justiinsa, koska nää tulee paistua tossa pannulla aika kauan. Liesi päälle, pannu liedelle, muutama kuutio voita, sitten annetaan tämän voin sulaa ja laitetaan vähän pienemmälle tää lämpöä. Sipulit inee, lämpö ihan pienelle ja nyt oikeesti 1,5 tuntia annetaan olla tossa ihan pienellä vaan. Ja näitä voi tässä samalla pikkasen pyöritellä. Paistuu tasaisemmin. Ja sitten käydään itse asiaan. Elikkä tänään me tullaan tekemään tällaisia karitsaburgereita. Eli tässä mulla on karitsajauhelihaa ja karitsajauheliha siinä mielessä hyvä ainesosa burgereihin, että tässä on aika paljon rasvaa. 18% rasvaa, joka on toki erinomainen asia burgereissa. Juustona toimii tämmönen vuohenjuusto, mikä vaan sulatetaan tohon burgerlihan päälle siinä lopussa. Sitten tehdään tämmönen puolukkamajoneesi, joka toimii erinomaisesti tässä makumaailmassa. Viimeistellään burgeri tämmöisellä villirukolalla, että saadaan se vihreä komponentti tähän myös. Ja tässä näkyy paras hampurilaissämpylä, minkä ainakaan itse tiedän. Ja mullahan on tästä video jo YouTuben puolella. Mä pistän sen linkin tohon alle, niin voit käydä ytsiin myös sen samalla. Tän idean nussittu alun perin Josh Weismanilta. Ja ei kai siinä sitten muuta kuin aletaan suorittaa. Eli tästä 400 grammasta saa 2 kunnon kokoista pihviä. Ja se on helppoa, ei tarvi kun laittaa ne tähän alustalle. Tosta vaan puoliksi. Ja sit pyöritellään tämmönen hyvin löyhä, ilmava boltsi tästä burgerista, tästä lihasta. Näin, ne on siinä valmiina. Ja nyt ei oikeastaan muuta odotella, että nämä meidän sipulit valmistuu. Siinä alkaa olemaan meidän sipulit kohta karamellisoitu. Ja sä voit toki pikkasen nopeuttaa tää prosessia sillä, että laitat tonne sokeriin, mutta mun mielestä toi luontainen sokeri tossa sipulissa tekee hyvää duunia. Sitten vähän flambeerataan tätä. Eli siitä vähän jallutouchia. Ja tämmönen mukava, kevyt jallun tuoksu tulee tuolta, joka ei koskaan tee pahaa. Vähän suolaa, pippuria. Ja karamellisoidut jallusipulit ovat valmiit. Siinä. Sitten otetaan puolukoita sinne vaan pannulle. Tonnekin pari nokaretta voita. Sekoitellaan. Tänne voidaan heittää vähän sokeria, niin saadaan taitettua vähän sitä kitkeryyttä. Annetaan niiden kuplia sinne jokunen minuutti. Sitten puristellaan nää tällaiseksi mössöksi. Puolukkahilla on valmis. Sitten rakennetaan puolukkahillosta majo, eli tonne vähän puolukkahilloa majoneesia. Sekoitetaan. Otetaan maistiainen. Tää kaipaa jotain raikkautta. Otetaan mintunlehtiä. Saksitaan tonne mukaan. Mä laitan sinne myös ihan vähän suolaa ja vielä pikkasen lisää sokeria. Sitten sekoitellaan maisto. Joo, nyt tää on hauskan makuinen. Sitten liesi hyvin kuumalle. Pannu. Annetaan lämmetä kunnolla. Tää on oikeesti aika hyvä. Koittakaapas. Tällä välin kun pannu kuumee, niin tehdään tästä vuohenjuustosta tällaisia paloja. Nam. Sitten suolaa pihviin, pippuria. Ja tää on sen verran rasvasta, että ei tarvii mitään ylimääräisiä öljyjä. Toinen puoli suola ja pippuri. Ja sit annetaan vaan paistua. Käännetään välissä. Siihen juustot päälle. Pieni kupu hetkeksi. Se on ihan minuutti pari emmallaan valmiita. Pihvi pois pannulta. Pistään tohon lepäilee. Tällä välin annetaan pikkasen väriä meidän sämpylöille. Mm.
Sitten ollaan valmiita. Hyvä väri. Molemmin puolin. Ei muuta kuin kasa ateria. Ja lihan sisälämpö on semmoista 5-2. Se on just täydellinen tähän. Eli otetaan siitä nyt tää pohja eka. Mä heitän sinne ihan perusmajoon alle. Villirukolat. Tää meidän aivan fantastinen karamellisoitu jallusipuli. Siihen päälle meidän hyvin juicin oloinen pihvi. Yläsämpylän päälle kunnolla tätä meidän puolukkamajoa. Ei muuta kuin kansi kiinni. Ja kattokaas tota. Ja siinä se on. Edes vähän joukosta erottuva karitsaburgeri, joka kieltämättä näyttää aika hauskalta. Ja nyt tehdään tälle karitsaburgerille pieni läpileikkaus. Katsotaan mitä meillä on täällä sisällä. Todella juicin näköinen toi pihvi. En tiedä valehteliko toi mun lämpömittari vai ehtikö tää vaan tässä pikkasen kypsyä tässä videokuvauksen ohessa, mutta ei ole ehkä ihan niin pinkki mitä mä olisin toivonut. Anyway, nyt maistetaan ja jännitetään, minkälainen meidän lopputulos on lopulta. Jaa, ai vitsi, tää majo toimii tän kanssa hyvin. Aivan saatana hyvä. Tää on pirun hyvä hampurilainen. Nyt yhden pienen muutoksen mä tekisin, vaikka toi majoneesi on tosi hyvää, niin siitä tulee lopulta aika semmonen kirpsakka, läpilyövä maku, jotenka pikkasen tasoittaisin sitä makua. Se voisi ehkä taittua lisäämällä pikkasen sokeria lisää. Muuten erinomainen idea, tää karitsa oikeesti on hyvää. Noi sipulit ihan spot on, vuohijuusta toimii tässä tosi hyvin ja sitten nämä hampurilaissämpylät, käykää katsoa se resepti, niin tiedätte mistä puhutaan. Ihan sika hyvä. Mut joo, tää oli tämmönen video tällä kertaa. Ei muuta kuin 20 kiloa kohti. Sit keksitään jotain kivaa. Nyt se ihan spessusta spessuin kärki lähti, kun ei saatu sitä viime vuoden loppuun, mutta on mulla silti jotain kivaa teille. Kiitos, että seuraat videoita. Ei muuta kuin seuraaviin jaksoon, seuraaviin seikkailuihin. Adios. Ai vitsi. Pitkästä aikaa burgeria ja tämmönen nasahti. Aivan sika hyvä. Aivan karitsan hyvä. Tää on ehdoton 6,5/5.